työtä niitä kilpailuja varten. Eli sen takia on hirveän tärkeää, että me tehdään ne asiat tarkasti niissä kotitreeneissä. Että me treenataan sitä hevosta niitä kilpailuja varten. Eli kaikilla oli se ongelma, että te käänsitte liian nopeasti esteen päällä. Tässä täytyy hypätä ja vielä paremmin pitää ne hevoset suorassa kulmaan päin. Ei niin, että ne hevoset saa kääntyä liian aikaisin. Otetaan kaikki 3 uudestaan. Ja nyt tässä on nämä pienet ristikot. Mutta nyt keskittykää siihen suoruuteen. Kaikki 3 peräkanaa suorana, pidätte näiden ristikoiden yli. Voitte kiertää tuoltakin tuon puomin ihan, se on hyvä apu. Ja myös käytän paljon puomeja niin pitämään ne hevoset suorassa tai auttamaan mua löytämään sitä linjaa, missä mun pitää ratsastaa, miten mun pitää kouluttaa se hevonen. Hyvä Nita, tää oli paljon parempi. Huomasitteko, kun Nita piti sen hevosen ihan suorana? Hyvä, paljon parempi. Ihan suorana, hyvä. Hannalla oli tosi hyvä ratsastus, se piti oman vartalon kanssa tosi hyvin suorana siinä. Sä voit odottaa vähän, Nita, toi tosi hyvä. Koska se myös, me vaikutetaan hevoseen koko ajan myös meidän istunnalla. Se riittää, Anna. Me vaikutetaan myös meidän istunnalla